Saving Play number 4. 25.73. Second is Thomas Lioni, Italia. Third, Mario Dizas, Greece. Indicating the swimmers who have qualified for the final. Martti Kartau, melkoinen päätöspäivä sinun nuorten EM-uinneillesi. Mitä sanot? No aivan mahtava fiilis täällä nyt, että kun kolme finstaa meni aivan täydellisesti, parani paranemistaan. Ja mä oon aika sanaton nyt, mä en osaa kuvailla niinku fiilistä. Viimeinen nemmipäivä ja kaikki meni niin. Koko vuoden ollaan treenattu tätä ja palkkapäivä tuli. Puretaanpa hieman tätä tämän päivän urakkaa. 4x50 metriä selkäuintia. Aamulla jo hienoinen ennätysparannus. Mennään sitten tuohon välierään, eli iltajakson ensimmäinen uinti. Ja siinä 20 pois aamunajasta. Mitenkä sellaiseen vauhtiin pääsit? No, me saatiin Mikankaan yksi uusi tekniikka. Kehiteltiin, että ei ihan heti alusta lähdetä vetää täysin, niin vähän rennosti, rennommalla uinnilla pääsi niin kuin kovempaa. Ja lähtökin oli aivan mahtava, pitää sanoa. Jotkut sanoivat, että melkein varastin, niin lähdet saatiin kuntoon se, niin kuin me alkuverroissa ja kaikki. No tuo välierä päättyi sitten siihen, että tuli tieto, että olet jaetulla sijalla viimeiseen finaalipaikkaan, ja sehän oli Swim Off uusinta uinti sitten tiedossa. Minkälaisia ajatuksia siitä heräsi mieleen? No eka ajatus oli, että pitää uida taas uudestaan, taas laittaa karbonit päälle, taas verrata ihan sikana välissä. Mä olin melkein valmis kesälomaa, kun mä en yhtään odottanut, että finaalipaikka olisi lähellekään. Lähdin niin kuin 17:nä niin kuin alkuperäisellä ajalla, mutta no, sit päätettiin, että uidaan se kunnolla ja voitetaan ja päästään sinne finaaliin. Ja sitten tuossa Swim Offissa yksi uimari vastassa, mutta se oli puolalainen. Täällä koko halli raikui puolalaisyleisön puolesta ja sinä, poika, sitten pistit halli hiljaiseksi. Ja aivan hurjalla tuloksella nuorten Suomen ennätys 26-27. Miten noin kovaan aikaan voi päästä? En mä osaakaan sanoa, se vaan tuli. Se oli varmaan siitä, koska oli vähiten paineita siinä uinnissa. Yksi uimari vastassa vaan. Ja oli niin kuin vähän ihmisiä ympärillä, mutta jotenkin sai semmoisen hyvän, hauskan ja rennon fiiliksen, jolla
taas meni lähtö täydellisesti, liukui hyvin, maaliin tulla, ja se uusi meidän valmentajani kanssa kehittämä uintitekniikka, niin se antoi tulosta. Miten tuollaiseen uusintauintiin Swim Offiin voi valmistautua vai voiko siihen edes valmistautua? No, mä verrasin paljon, en paljon onnitteluita nyt kuunnellut, vaikka niitä tuli. Ja mä vaan menin sinne altaaseen ja sitten vaihoin nopeasti uikkarit, join paljon. Ja ei siihen oikein voi valmistautua kuin vaikka hyvissä mieli, että ei anna periksi. Ja niin kuin yrittää voittaa. Ja käteen tästä päivästä jäi nyt sitten 9. sija finaalissa. Minkälainen uinti se sitten se finaali oli? No siinä alkoi vähän painaa jo hapot ja uinit. Tämä on ollut pitkä päivä. Niin, että ei se tulos niin kummanen ollut, mutta se oli se 4. uinti. Ja 9. sija on kuitenkin tosi kunnioitettu ja niin paljon parempi kuin mitä mä odotin täältä. Että joo, jos se Swim Off aika olisi tullut, niin sekin olisi ollut niin mieletön. Mä olisin ollut joku 7. jotain. Saa kellata. Ja voit siis kaiken tilaa kokonaisuudessa tyytyväinen näihin kisoihin? Mielettömän tyytyväinen. Mä en osaa kuvailla tätä. Niin kuin. Tämä on niin hyvä fiilis. Ja mitä nyt sitten? Kesälomako? Kesäloma nyt. Tänä yönä ei paljon nukuta. Tai no, katsotaan. Mutta joo. Nyt huomenna päivänä vaan nautitaan kisoista, loppulajeista ja ollaan kannustamassa muita. Kiitos ja hyvää lomaa. Kiitos paljon.